Kätilökuplan tämän kauden pääyhteistyökumppani on Lola ja Lykke. Lola ja Lykke on palkittu kotimainen äitiysterveysbrändi. Tervetuloa kuuntelemaan Kätilökuplaa. Tervetuloa Kätilökuplaan. Tämä on 3 kätilön podcast, jossa me sukelletaan syvälle synnytysten maailmaan ja myös murretaan sen tunnetuimpia myyttejä. Joo, ja äänessä Sofi, Julia ja Kata. Moi moi! Hei! Päivän aihe. Elikkä nyt olisi semmoinen, lähdetäänkö tämmöisellä termillä liikkeelle kuin katokätilö. Ja katokätilö on tietenkin tämmöinen kätilö, kuka on vaihtanut alaa. Ja varmasti löytyy jokaisella alaa vaihtaneella kätilöllä on sitten oma syy, minkä takia on päätynyt siihen tai joutunut vaihtamaan alaa. Ja ehkä tuon katokätilötermin takaa itseltä tulee mieleen semmoinen, mistä ehkä jokunen vuosi sitten puhuttiinkin jonkun verran, että kätilöitä paljon vaihto alaa esimerkiksi tämmöisen niin kuin kiireen ja vähän niin kuin eettisen paineen vuoksi. Joo, siinä ehkä tuli semmoisia tarinoita julkisuuteen vähän, että tietysti Suomen maassa on monennäköistä synnytyssairaalaa, isompaa, pienempää, ruuhkaisempaa, hiljaisempaa, mutta tuli tämmöistä tarinaa, että tavallaan tuntuu, että ei pysty tekemään sitä työtä ihan semmoisella omalla sydämellä ja semmoisella etiikalla, että itse koet, että sä pystyt antaa niille perheille niin kuin sen kaiken, mitä ne ansaitsee. Ja silloin se ehkä tuli julkisuuteen sitten enemmän, niin kuin näitä katokätilöitä oli somessa ja niistä kerrottiin ja että minkälaista työtä ne tekee. Mä ajattelen, että ollaan itse tosi onnekkaassa tilanteessa sille, että on niin kuin vahva tunne siitä, että pystyy tekemään sitä työtä tällä hetkellä niin, että pystyy antaa sille perheelle kaiken sen, mitä annettavissa on. Et tietenkin kiireiset vuorot erikseen, mutta niihinkin saadaan sitten järjestettyä kyllä apukäsiä tavalla tai toisella. Kyllä se on kyllä tuommoisen pienemmän sairaalan etu, että ei ole tarvinnut tuntea sellaista niin kuin eettistä tuskaa tavallaan, että ei voisi tehdä omaa työtään niin hyvin kuin haluaa. Mutta osaamme kuvitella tuohon niin kuin ehkä muitakin syitä tuohon tavallaan, että miksi haluaa tai joutuu vaihtamaan alaa, niin tietysti tämä niin kuin ihan 3-vuorotyökin esimerkiksi, mitä me kaikki synnytyssalissa tehdään, niin ei varmasti sovi niin kuin jokaiseen elämäntilanteeseen. Ei, että kyllähän monesti varmaan perhesyyt voi olla yksi tärkeä, että sulla on semmoinen tilanne, että sä et pysty tekemään sitä 3-vuorotyötä, että sä tarvitset semmoisen säännöllisen päivätyön tai yövuorot voi olla tosi rankkoja jollekin. Itse ihan ajattelen, vaikka valvon tosi paljon ja valvon niin kuin on aina valvonut ja edelleen, mutta ihan eri lailla nukun nykyään niiden öiden välissä, kun vaikka 10 vuotta sitten laittoi pään tyynyyn ja sitä vaan nukuttiin ja nyt on aika eri homma, että nyt laittaa pää tyynyyn ja puolen tunnin päästä herätään ja katsoo, että paljon kello on ja siitä taas uudelleen puolen tunnin päästä. Ja että jos saisi semmoiset pitkät unet, niin se on kyllä ihan tosi harvinaista herkkuu siinä yövuorojen välissä. Kyllä ne kuormittaa ja onhan niin kuin tiedetään mekin paljon että ihmisiä, jotka on jatko-opiskellut tai niin kuin, että syystä tai toisesta niin sitten muuta alaa. Ja ne jotenkin ne jatko-opiskelleet kollegat, niin niiden puolesta on siis niin kuin, niistä on tosi ylpeitä, että ne on jaksanut opiskella ja nähnyt sen vaivan, mutta hitsin vitsi sit, kun niistä tarvii luopua. Että samalla on tosi onnellinen, että no teillä on tämmöisiä uusia tuulia, mutta sitten se tarkoittaa sille meidän synnärin porukalle sitä, että pitää sanoa heipat, että ei enää näe niin usein, vaikka ystävinä on ihan varmasti kyllä kaikki säilynyt, mutta. Ja toi jotenkin korostuu ehkä niin kuin vähän pienemmissä työyhteisöissä varsinkin, niin se on kyllä semmoista luopumista. Niin, ja ehkä just varsinkin 3-vuorotyössä, kun vietetään niin paljon kaikkia semmoisia erikoisiakin hetkiä yhdessä, että on jouluja ja juhannuksia ja hääpäiviä ja siis kaikkia tämmöisiä tärkeitä hetkiä, niin kyllähän ne on niinku perheenjäseniä. Niin kyllä se on niinku, se luopuminen se on ihan fakta, että siitä joutuu työstämään. Kyllä. Ja onneksi me ollaan sitten saatu myös välillä niitä kätilöitä tulee palaa takas alalle tai ainakin vähän kääntymään keikalle. Joo. Ja sitten ollaan puhuttu paljon siitä myöskin siitä kätilön identiteetistä, että kyllähän kätilö on aina kätilö. Et sitten kun joskus tavataan vapaa-ajalla, niin kyllähän ne jutut on samoja. Ja voidaan puhua siitä kätilötyöstä ja ne samat vitsit toimii edelleenkin ja kaikkea tämmöistä. Vahva tämä. Kätilö on aina kätilö. Teki se ihan minkälaista duunia tahansa.
Ja meillä on tosi vahvasti tämä ajatus ja nyt ehkä tämän päivän jaksossa saadaan sitten kuulla, että onko se näin. Kyllä. Eli meillä on täällä 2 vierasta, 2 meidän kollega-kätilöä. 2 katokätilöä. Kyllä. Niin pitäisikö meidän lähteä ensin siitä, että te esittelette ihan lyhyesti, että ketä te olette? Rohkeasti vaan. Moikka, mä oon Julia. Mä oon kätilö ja ollut nyt poissa synnytyssairaalasta tai noista kätilön hommista reilu 6 vuotta. Niin mä oon Peppi ja mä oon lähtenyt 20, eli nyt on niin kuin 4 vuotta täynnä, 5. vuosi lähtenyt liikkeelle, että on pois. Ja mä lähdin synnytyssalista, missä olin melkein koko ajan. Tuntuupa muuten, musta tuntuu, että siitä olisi vielä pidempi aika. Niin, et nyt kun paljon se on 4 tapahtuu. vuotta, niin tuntuu, että okei. Mutta näin se on, paljon on tapahtunut. Haluaisitko vähän kertoa, että minkälaisessa työssä, minkä tyylisessä työssä nykyään työskentelette? Joo, no elämä on sillä lailla hassua, että me on lähdetty eri aikaa synnytyssalista, mutta ollaan nykyään samassa työpaikassa. Me tällä hetkellä molemmat työskennellään Lahden ensi- ja turvakotiyhdistyksen avopalveluyksikkö Pidä kiinni Jannikassa, jossa työskennellään päihteitä käyttävien, raskaana olevien ja pikkulapsiperheiden kanssa. Wow. Toi on varmasti, niin kuin mä voin kuvitella, että kätilönä semmoista niin kuin työtä, että sä pääset kuitenkin niiden raskaana olevien ja perheiden kanssa niin kuin eri näkökulmasta sitten tekemisiin, niin on varmasti niin kuin hyötyäkin tosi paljon siitä kätilön osaamisesta. Joo, kyllä. Mä ainakin koen, että se on ihan ehdottomasti, missä voi tosi paljon hyödyntää sitä kätilön ammattitaitoa ja olla siinä perheen mukana raskausmatkassa, vaikka ei nyt siellä sairaalassa pääsekään sitä synnytystä hoitamaan, mutta koko läpi sen raskauden saadaan monestikin kulkea sitten ja vähän siellä sitten fiilistellä niitä virstanpylväitä, mitä raskausaikana tulee, että nyt se rupeaa liikkumaan ja että joksi tuntuu liikkeet. Ja sitten monesti, kun on raskaana olevia, niin ne tietää, että me ollaan Pepin kanssa kätilöitä, niin ne kysyy sitten, että onko tämä normaalia. Nee. Mä tein itse asiassa mutkan, että se oli jotenkin oikeastaan semmoinen erikoinen pätkä tässä välissä, että mä olin tosiaan 3 vuotta, nyt ollaan samassa työpaikassa, mutta 3 vuotta ihan muissa töissä, eli hoitolalla kylläkin, mutta olin tämmöisessä neuromodulaatioyksikössä psykiatrian puolella ja se on aika yllättävää, mutta sielläkään ei kätilöys hävinnyt kokonaan, että siellä oli kuitenkin esimerkiksi synnytyksen jälkeisessä psykoosissa olevia joitakin, joita hoidin. Ja sitten esimerkiksi sellaisia niin kuin masennuksesta kärsiviä, joilla keskusteltiin esimerkiksi vaihdevuosioireista. Että tavallaan vaikka niin kuin luulin olevani ihan pois kätilökuvioista, niin siinä mielessä jotenkin aina ne löytää edestään jotenkin. Että ihmiset sitten toki siinä kohtaa, jos rupeat puhumaan vaihdevuosista, niin kannattaa ehkä sanoa, että olen myös kätilö. Että voi muuta kuulostaa aika erikoiselta, mutta tosiaan sen jälkeen 3 vuoden jälkeen sitten ajattelin, että askelta lähemmäs niitä kätilöyteen liittyviä asioita, eli lähinnä niin kuin ajattelen ehkä perheitä ja näitä raskaussynnytysasioita, niin sitten hain vapautunutta paikkaa tuonne Jannikaan, missä me toki nyt sitten molemmat ollaan. Tämäkin on ollut nyt jo sitten 2 vuotta. Kuulostaa, että kätilön taidot on päässyt niin kuin vahvastikin käyttöön nykyisessäkin työssä ja kun me paljon ollaan puhuttu ehkä täällä podcastissa semmoisesta kätilön identiteetistä tai että miten se kulkee mukana myös arjessa siellä työelämän ulkopuolella ja semmoinen, että monesti kun vaikka esittelee itsensä, niin on aina silleen, että mä olen kätilö. Niin onko teillä semmoinen niin kuin kerran kätilö, aina kätilö? Tuntuu, että se kulkee mukana? No joo, kyllä mä ainakin ihan vaikka muita hommia teen, niin kyllä mä koen olevani kätilö. Että kyllä se, että vaikka lähti kätilötyöstä sieltä pääkallopaikalta, niin se kätilöys ei kyllä lähde mihinkään. Ja sä nyt edelleen kuitenkin myös teet kätilön töitä, koska me ollaan kollegoita. No joo, edelleen, kyllä siis. Sä keikkailet. Mä keikkailen edelleen tuolla keskussairaalassa, että synnytyssaliin en ole uskaltautunut keikkailemaan, että se on kuitenkin semmoista työtä, että pitäisi olla 2 viikon perehdytys intensiivisesti sit siihen.
siihen hommaan, mutta sitäkään ei koskaan tiedä, mistä itsensä löytää, että ovet täytyy pitää koko ajan avoinna, mutta lapsivuoteilla käyn aina välillä keikkailemassa ja siellä pääsee sitten verestelemään ja nuskuttelemaan niitä vastasyntyneitä ja joskus siellä pääsee hoitamaan myös kyllä synnytyksen käynnistyksiä ja semmoisiakin. Ja sitten ultraäänikollegoita ollaan myös. Kyllä, me ollaan Katan kanssa perheartella ultraillaan. Mä oon siellä alkuraskauden ja keskiraskauden ultria tekemässä ja se on ehkä semmoinen, mistä en kyllä halua luopua, että se niinku pitää jotenkin ja muistuttaa aina, että mä oon kätilö. Et vaikka mä teen muuta työtä, niin siellä pääsee just siihen, myös siihen kätilön työn ytimeen. Niin ja onhan toi siis tuo niin vahvasti rikkautta siihen työelämään, että pystyy keikkailemaan ja erilaisissa yksiköissä ja se työidentiteetti on ihan erilainen silloin, kun sä oot perheartteella tekemässä ultraäänitutkimuksia raskaana oleville naisille, ketkä tulee sinne niin kuin hakeutuu yksityiselle sektorille versus sitten varmasti siihen teidän niin kuin nykyiseen päätyöhön. Joo, kyllä se on hyvin paljon vastapainoa myös sitten sillekin työlle ja tavallaan sitten siinä pääsee just nimenomaan juttelemaan sitten siitä raskauteen liittyvistä asioista ihan vaan sitä raskautta ajatellen, että meidän omassa työssä sitten totta kai meidän asiakkaat on äitejä ja odottajia, mutta et siinä monesti saattaa olla sitten monta muutakin asiaa, minkä äärellä ollaan, että ei pelkästään vaan sen raskauden. Mä ajattelen jotenkin, että niinhän se on, tai allekirjoitan sen, että kerran kätilö, aina kätilö, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että synnytyssalista lähteminen aiheutti suuremman ammatillisen kriisin, ammatti-identiteetin kriisin, mitä mä olisin ikinä osannut uskoa. Että kyllä sillä työympäristöllä ja sillä työn sisällöllä sit kuitenkin on niin iso merkitys, että vaikka mä koko ajan tunsin, että mä oon edelleen kätilö ja mä pystyn sitä varmasti elämässäni vielä hyödyntämään, niin kyllä työyhteisöllä ja sillä työllä, mitä sä arjessa teet, niin kyllä sillä on niin iso merkitys, että kyllä siitä niin kuin iso pala sydämestä ikään kuin putos. Ja mun täytyy sanoa, että mä en vuoteen kulkenut synnytyssalin oven editse edes. Mä etsin eri kerroksesta reittini parkkihalliin, koska se oli niinku ihan liikaa. Et mä en halunnut niinku ollenkaan käydä edes ovella, saatikka siinä toisella puolella. En mä käynyt pitkään aikaan koko synnytyssalissa. Että joo, allekirjoitan, mutta siinä on niinku se toinenkin puoli, että se on sellainen asia, jota jollain tavalla on niinku monta vuotta käsitellyt, ja sitten se tavallaan uuden ammatti-identiteetin rakentuminen, niin se on yllättävän työlästä, varsinkin nyt, kun jotenkin on taas vähän niin kuin uudessa paikassa, että mä en ole esimerkiksi sairaanhoitajan tittelin alla, niin kyllä se on iso asia ihmiselle, tai ainakin itselle ollut. Eli se lähtö oli tosi vaikeeta. Todella. Ja siihen tuli niin kuin tosi semmoinen voimakas suru siihen liittyen. Kyllä. Kotimainen Lola Lykke tukee äitiyden matkaa. Tarjoamme tukivyöt raskausaikaan ja synnytyksestä palautumiseen sekä innovatiivisen rintapumpun, joka tekee rintamaidon pumppaamisesta ja ruokinnasta helppoa. Suunniteltu äideiltä äideille hyvinvointiasi varten. Tutustu meihin osoitteessa lolalykke.com. No, miten susta tuntuu, että sä, Peppi, nyt käytät kätilön taitoja sitten nykytyössä? No että jos ei nyt ihan päivittäin, niin varmaan niin kuin jollain lailla niin kuin lähestulkoon ainakin. Että tosiaan meillä kun on raskaana olevia, ei montaa kerralla välttämättä, eikä jonain ajankohtana ei välttämättä yhtään, mutta että tosiaan sitä yhdessä tavallaan sen raskauden seurantaa. Ja kyllä niin kuin raskaana olevilla on usein kysymyksiä, ja kun he tosiaan tietää, että me on kätilöitä, niin kyllä he niitä myös kysyy. Sitten tähän meidän yhteisöön, kun nämä tulee synnytyksen jälkeen, niin vauva saattaa olla 3 viikkoa tai kuukauden ikäinen. Ja tosi paljon siinä käsitellään koko ajan niin kuin arkipäivässä sitä, että he miettii imetysasioita esimerkiksi. Imetysohjanta on kuitenkin sellainen, mihin paljon niin kuin törmätään, ja se kaikki, mikä äidin toipumiseen liittyy, lapsen erilaisiin oireiluihin tai vatsavaivoihin
nukkuminen, vastasyntyneen tai isomman lapsen nukkumisasiat, että niin kuin monenlaiset, ihan kaikki tavallaan siihen naiseuteen liittyvät. Sitten mä myöskin ajattelen, että tämmöisillä, joilla voi olla tosi niin kuin raskaita kokemuksia, ajatellen sitä päihdetaustaa, jota voi olla suurin osa elämästä takana, niin siellä myös tämmöinen niin kuin seksuaaliterveyden asia on tosi niin kuin merkittävässä roolissa. Että varmasti sitä kätilön niin kuin tavallaan sitä niin kuin ammattipuolta voisi vielä enemmänkin tuoda, mutta siinä on just tämä, mitä Julia sanoi, että heidän niin kuin se elämässään on niin hirveän monta tekijää, mitä me yritetään, missä me yritetään mennä eteenpäin ja se päihdepuoli on tietysti vahva osa sitä, niin me ei voida niin kuin pelkästään keskittyä puhua sitten niin kuin vaikka synnytyksestä, toipumisesta tai jostain muusta asiasta, mutta että monella tavalla pystyy sitä hyödyntämään. No miten sitten, kun palataan vielä siihen, kun sä sanoit, että se oli tosi surullista se lähteminen ja tosi kova pala, niin mitä on kaikista eniten ikävä synnytyssalityössä? No kyllä se ihan kaikkein eniten tosi usein, kun katsoo esimerkiksi jotain videoita, Instagram-tilejä tai jotkut tutut synnyttää tai näkee, niin kuulee siitä synnytyshetkestä. Tai kun asiakkaat puhuu siitä, minkälaista siellä synnyttämässä oli. Niin kyllä se hetki, kun se syntymän hoito, se synnytyksen hoito, kyllä se on semmoinen, niin kuin, mistä näkee välillä unia, koska eihän missään muussa työssä pääse semmoisia tähtihetkiä ihmisten kanssa. Että se on ihan se adrenaliini ja kaikki, mikä siinä tulee, kun sä hoidat sen synnytyksen ja kun se vauva on siinä sun käsissäsi ja sä annat sen sinne vanhemmille, niin sitä fiilistä ei mistään muualta. Niin kyllä sitä tunnetta on ikävä. Täällä on nyt niin kuin 5 Naantalin aurinko, kaikki hymyilee sohvalla niin leveästi, koska kaikki niin kuin tunnistetaan toi tunne niin vahvasti. Ja mä muistan silloin, niin on, ja mä muistan silloin, kun mä olin lähdössä synnytyssaliin kiertoon silloin alun perin jokunen vuosi sitten, ja sitten mua niinku jännitti se ihan tosi paljon ja alkoi tulla vähän semmoista niinku jopa, että en mä niinku haluaisi mennä sinne. Mä muistan, kun sä sanoit mulle, Julia, silloin, että silloin, tiiäks, että sen parempaa ei niinku ole. Että sitten kun siellä ollaan niinku hyvällä porukalla ja niinku, että sitä parempaa ei vaan niinku kuule ole. Ja mä olin ihan silleen, että okei, ja siis se on kyllä, siis se on totta. Että ei sen, niinku, ei sen parempaa ole. Toi pitää kyllä jakaa sitten taas aina vaan eteenpäin. Niin, nimenomaan. Kyllä. Toi on upein rohkaisu, mitä voi saada niin sille, kun lähtee niin kuin synnytyssalipolulle. Todellakin. Niin kyllä mä ajattelen kanssa, että se varsinainen synnytyksen hoito on ehkä semmoinen konkreettisin asia, mitä osaa jollain lailla niin kuin haikailla. Mutta sitten toinen on ehkä just se semmoinen synnytyssalin omanlaisensa tunnelma ja just tuossa mitä aluksi puhuitte, että siellä ollaan niitä jouluja ja juhannuksia oltu paljon ja kaikenlaisissa erilaisissa tilanteissa, niin se väistämättä muuttaa sitä työyhteisöä vähän ehkä. No, en tiedä, onko se erilaista vai kuvitellaanko me kätilöt, että me ollaan jotenkin siellä niin kuin omassa sopukassamme vähän eri lailla, mutta kyllä se on. Ja sitten toisaalta se, että niitä semmoisia erilaisia niin kuin riskitilanteita ja kriittisiä hetkiä ja niin kuin sen yhteistyön merkitys korostuu niin hirveästi niissä tilanteissa, joissa oikeasti aikaa on 2 minuuttia. Kyllä mä ajattelen, että se semmoinen tietty työyhteisön se fiilis, mikä siellä voi syntyä parhaimmillaan, ei toki kaikissa vuoroissa eikä aina, mutta niin kyllä ne on sellaisia asioita, mitä niin kuin tietyllä tavalla niin kuin myös kaipaa sitä vahvaa jotenkin kätilöyhteisöä. Se on ihan totta, että kun on hyvä jengi ja jos on semmoinen, eletään semmoista synnytystä, missä saattaa tapahtua ihan mitä vaan ja ehkä tapahtuukin, niin se kollegoiden voima ja tuki ja se, mikä siitä tulee, se yhteistyö, kun tehdään ja siitä selvittiin. Kaikki tietää sen oman paikkansa, mitä tekee. Jokaisella on se oma rooli siinä ja se on jotenkin semmoista saumatonta ja upeeta. Sujuu kuin tanssi. Niin, kyllä. Niin, ja joskus pelkkä katse riittää. Sä katsot jotain ja sä tiedät ja hän tietää, että mitä kukin nyt tekee ja niin kuin, että se tuntee ne kollegansa siinä vaiheessa hyvin.
että se on tosiaan se on vahvaa se yhteistyö. Ja kyllä niin kuin eihän kätilön työkään aina ole niin kuin pelkkää iloa ja onnea, että siellä tapahtuu tosi surullisia ja isojakin asioita. Ja vaikka ne on niin kuin itselle ihmisenäkin tosi rankkoja ja ammatillisesti valtavia kasvun paikkoja, mutta kyllä mä koen myös, että niissä hetkissä, että kun on saanut elää mukana niiden perheiden kanssa, niitä on jännitetty jotakin asiaa tai sitten on se kaikkein surullisin tapahtunut, että lapsi on menehtynyt. Mutta että jotenkin siinä rinnalla kulkijana myös siinä hetkessä, niin kätilö on kyllä tosi tärkeässä asemassa. Kyllä. Tuntee sen oman merkityksellisyytensä siinä niin kuin erityisen vahvasti niissä hetkissä. Just näin. Ja sitten lopulta vaikka se, niin kuin, vaikka nyt puhuttiin, että se koppi ja sen kopin ottaminen, niin se on niin kuin upea hetki, mutta vaikein hetki se ei ole, vaan usein sitten niin kuin tavallaan ne pitkät matkat, valvotut tunnit vaikka ensisynnyttäjien kanssa, niin, ja sitten jotenkin pääsee siihen niin kuin loppuhuipentumaan, niin se tekee siitä hetkestä niin kuin vielä upeamman, että kun on tehty se kaikki matka jo ennen sitä koppia yhdessä. Kyllä. Ja sitten tulee se huipentuma siihen. No entäs mulla tuli tämmöinen mieleen, että onko mitään semmoisia mieleenpainuvimpia hetkiä niin kuin kätilöajoilta synnytyssalista, että onko joku semmoinen tietty synnytys tai tietty tapahtuma jäänyt erityisesti mieleen vuosien ajalta? Oliko tämä positiivinen vai negatiivinen? Ei, sekä että. Kaikki on. Niin mä ajattelen, että kyllä niitä on paljon, mutta sitten samaan aikaan huomaa, että kun on tehnyt hirveän erilaista työtä tässä välissä, niin ne valitettavasti alkaa niin kuin tippua mielestä, että oikeasti olisi pitänyt kirjoittaa ylös. Ottakaa nyt kaikki sellainen mustakantinen vihko, johon rupeatte laittaa ylös. Kaikki hassut tapahtumat ja sitten kaikki pysäyttäneet hetket ja muuta. Että mua kaduttaa oikeasti. Että olen mä niitä paljon niin kuin varmasti miettinyt ja aina välillä pulpahtaa joku mieleen, mutta ne olisi pitänyt kirjoittaa silloin niin kuin edes parilla sanalla ylös. Että semmoisia niin kuin mieleenpainuvia tilanteita, niin sitten yhtäkkiä sä et enää muistakaan, että miten se nyt meni tai että mitä se nyt oikeastaan tapahtui ja oliko se nyt niin vai oliko se nyt näin, että ikävä kyllä muisti tiputtaa pois, mutta mun tulee kyllä mieleen siis semmoisia esimerkiksi, että mulla oli ollut sellainen pariskunta, joka oli synnytys oli todella vaikea. Ja sen synnytyksen jälkeen sitä jouduttiin puimaan ja sitten myöhemmin tämä äiti, kun tuli uudestaan raskaaksi, niin oli synnytyspelkopoliklinikalla käynyt ja oli vissiin käynyt useammankin kerran. Ja sitten yövuorossa oli tosi säpinä ja hän palasi. Mä sattumalta olin sitten ovella ottamassa vastaan ja äidin ilme oli sellainen ja mä tajusin heti, ketä he olivat. Siinä oli tiettyjä tunnistettavia tekijöitä ja sitten käytiin tämmöinen nopea keskustelu tietysti, että voinko mä hoitaa heidän synnytystään ja he heti sanovat, että joo ilman muuta, että siinä ei ollut niin kuin minusta kiinni tai meidän mistään kommunikaatiosta, että se oli muuten vaan raskas se edellinen synnytys. Ja sitten hän synnytti ihan loistavasti ja tosin pyörtyi vessaan, kun mä olin kieltänyt häntä menemästä vessaan, kun oli aika paljon vuotanut siinä ja sitten se meidän yhteistaival päättyi siihen, että just aamuaurinko nousi, niin hänellä oli siis tuonne takapuoleen ylettyvät hiukset, niin hän makasi siellä suihkun lattialla ja mä pesin niitä hiuksia siellä kaikista, mitä synnytyksestä voi sitten eritettä tulla, koska hän sanoi sieltä, kun hän siitä tokeentui siitä pyörtymisestä, että täältä, että häntä vie kaiken tämän jälkeen niin, että hänen hiuksensa on likaset. Ja sitten mä pesin niitä hiuksia siellä ja se on jotenkin jäänyt mulle mieleen, koska siis se oli kaiken kaikkiaan niin semmoinen, tiettekö, revanssi aivan ihana niin kuin niille ihmisille ennen kaikkea, mutta kyllä mulle itsellekin. Ja sitten kun tämä hiustenpesu on jäänyt vahvasti mieleen, koska luulen, että se oli ainoa, kenen hiuksia mä oon niin urakalla pessyt lattialla maaten vielä.
Kaikkea voi tapahtua. Kyllä. Mulla tuli tästä mieleen yksi tapaus, kun mulle tuli synnyttäjä ja se oli tosi kipeä ja mä jotenkin tiesin, että se on tulossa, että mä osasin odottaa, että sieltä on varmaan tulossa niin kuin nopea synnytys. Ja sitten kun mä näin, kun se tuli ja sen hiukset oli jotenkin oudon väriset ja ihmeelliset ja ambulanssi toi sen suoraan saliin. Ja sitten se vauva syntyikin siinä saman tien, niin hänellä oli hiusväri päässä. Ja silloin oli jäänyt hiusten värjäys kesken sillä äidillä. Onneksi nopea synnyttäjä kerkee sitten Kyllä, mutta siinä vetyperoksiidi tuoksui siinä samalla, kun vauva syntyi. Mutta hei, mullakin on yksi hiusmuisto, kun joku on ainakin sanonut, että synnytyksen jälkeen katsoi itseään peilistä ja sanoi, että pitikin kihartaa vielä tukkaa lähtiessä ennen kuin tuli täysin turhaa. Aivan. Niin, tämä kaikille vinkiksi. Hiusten kihartaminen ennen synnytystä on täysin turhaa. Kyllä, juuri näin. Mutta kyllä mä ajattelen ehkä kaikkein mieleenpainuvimpia ja semmoisia niin kun jotenkin, mikä saa aina hymyn huulille, niin on myös se, että miten etuoikeutetussa asemassa sai kätilönä olla. Että mulla ei ollut yksi eikä kaksi ystävää, kun tuli synnyttämään. Ja kerrankin oli sillä lailla, että oli hirveä haipakka ja sitten tuli tuttu sieltä synnyttämään. Ja mä sanoin, että meillä on ihan hirveä kiire, tiedätkö, että onko ok, että ei ole muita kätilöitä, että voinko hoitaa. Ja sitten se oli ihan, että totta kai joo. Ja niin kyllähän niistä on sitten jäänyt semmoisia, että muistaa, että on saanut olla siinä syntymähetkellä sen jonkun tutun lapsen synnytyksessä. Mä itse asiassa nyt tällä hetkellä istun mun kollegakätilön vieressä, mutta myös mun oman kätilön vieressä, koska Peppi on hoitanut mun Kuopuksen synnytyksen ja voi että. Siitä on niin lämpimät muistot kyllä niin kuin kaikin puolin. Oot ollut ihana Montako kätilö. vuotta? 7 vuotta, ekaluokkalainen siellä nyt. Sä olit hirveän helppo synnyttäjä. Ihan sairaan helppo, joo. Niin ja itse asiassa Peppi on ottanut mut vastaan, kun mä oon tullut toista synnyttämään. Että näitäkin muistoja löytyy. Ihania. Hyviä muistoja. Joo, ja onhan se niin kuin myös kätilön ammatti sillä lailla, muistan itsekin, että muistan omista synnytyksistä jokaisen kätilön, joka on hoitanut mun omat synnytykset ja suunnilleen kaikki ilmeet ja eleet ja fiilikset, mitä siellä synnytyssalissa on ollut. Niin samalla laillahan sit itsekin on jäänyt joillekin synnyttäjille varmasti mieleen. Muistan kerran, kun olin tuolla ruokakaupassa ja puhuin mun lapselleni, niin sitten semmoinen mies tuli sanomaan, että moikka. Mä olin ihan, että hei, sä oot hoitanut meidän synnytyksen, että äänestä tunnistin sut. Pakko sanoa, että tästä tuli mieleen, kun siis nyt viime jouluna niin tuli isä useamman lapsen kanssa myymään siis noita partiolaisten joulukalenteria meidän oven taakse. Ja sitten tehtiin kaupat ja ne meni niin kuin hissille päin takaisin, sitten isä kääntyi ja sitten se kysyi, että onko sä muuten kätilö? Joo. Niin sitten joku niistä, tää on sun hoitama tää. Noi on muuten ihania sitten, kun niitä esitellään. Niin kuin ihan jossain tuolla niin kuin Kuopuksen koripallossa tai jossain ja näkee niitä videoita ja kasvaneita lapsia ja muuta. Niin ne on niin kuin upeita hetkiä, että pääsee tapaamaan niitä. Kyllä. Tulkaa aina esittelemään, jos listatte tuolla, niin niitä on kyllä. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Kyllä. No hei, viimeinen ja tärkein kysymys nyt teille, niin suositteletteko kätilön ammattia muille? Ja mikä on parasta siinä? No mä suosittelen kyllä ehdottomasti, mutta en tietenkään, ei voi ikinä ajatella niin, että no kelle se nyt sopii? No mun tulee mieleen se, koska mä oon itse niin kuin vuorotyöpakolainen ja sen takia lähtenyt tuosta ammatista, niin mun mielestä se on asia, mitä joutuu niin kuin sillä tavalla miettimään, että
synnytyssalityö pääosin on kuitenkin yleensä vuorotyötä. Ehkä voi olla, että eri sairaaloissa on hiukan eri käytäntöjä, mutta aika harvoin varmasti sitä kokonaan voi välttyä. Ja mä valmistuin kätilöksi 40-vuotiaana, eli mä olin tehnyt jo yli 15 vuotta sairaanhoitajan töitä ja mä tiesin, että mä oon huono valvoja ja mä tiesin, että vuorotyö ei oikeastaan ole mulle paras vaihtoehto joskus mä oon miettinyt sitä, että minkälaisen tavallaan semmoisen ammatillisen polun olisi voinut jo ehkä toisella tavalla sitten muodostaa itselleen tai mitä se olisi voinut olla. En sano, että missään tapauksessa vaihtaisi niitä vuosia pois, mutta kyllä se on sellainen asia, että sitä, että kuinka paljon sä oot valmis antaa sille työlle tavallaan juhlapäiviäsi ja oikeasti niin kuin sitä esimerkiksi lapsisi, niin kuin niitä pikkulapsivuosia tai muuta, tai että miten saa kukakin niin kuin elämänsä järjestettyä, niin kyllä sitä kannattaa kuitenkin ajatella. Ja sitten taas toisaalta ajattelen todella niin, että en missään tapauksessa itse haluaisi niin kuin itseltäni, että ne olisi jäänyt väliin ne vuodet, vaikka siinä oli sitten jo paljon sellaista oikeasti vähän niin kuin kipuilua sen kanssa, että ei se vuorotyö ollut mua varten missään vaiheessa. Että siitä vaan niin kuin sinnillä meni eteenpäin monesti sen takia, koska se työn sisältö oli merkityksellistä ja työyhteisö oli merkityksellinen. Kyllä. Ja kyllä siinä niin kuin sillä tavalla, että semmoinen niin kuin vahva vastuunottaminen kahdesta ihmisestä yhtä aikaa ja että kyllä se semmoista niin kuin paineensietoa toki tarvitaan myöskin ja semmoista niin kuin että pitää tehdä nopeita päätöksiä ja pystyä ratkaisemaan myös itse asioita ja tuntea omat rajansa ja pysyä sillä tavalla nöyränä koko ajan. Että kyllä se sillä tavalla, se on vaativa työ, se on hirveän antoisa. Ja mä niin kuin uskon, että ne ihmiset, jotka sitä niin kuin lähtee tavoittelee tai se on jonkinlainen unelma, niin kyllä ne varmaan on oikeasti. Siinä ammattihan kasvattaa koko ajan, eihän sen valmiina tarvitse kenenkään tulla. Tosi tärkeitä pointteja mun mielestä. Niin. Kyllä. Joo, kyllä mä oon nuorena lukenut sairaanhoitajaksi ja silloin jo yritin vaihtaa kätilöksi koulua, mutta se ei onnistunut niin vaan niin kuin mä kuvittelin sen silloin onnistuvan, niin mäkin sitten 30-vuotiaana päätin vaihtaa alaa, kun en päässyt teatterikorkeakouluun, niin hain kätilöksi ja pääsin hyvä vaihtoehto. Nimenomaan. Koska kyllä semmoista pokkanaamaa, kyllä siellä synnytyssalissa sitä tarvitaan. Se on just näin, olen saanut käyttää niitäkin taitoja sitten sielläkin. Mutta sitten lähdin lukea kätilöksi ja mähän olin aivan siis, se tuntui ihan unelmien täyttymykseltä ja se oli tosi kivaa se kätilönä työskentely ja varsinkin siellä synnytyssalissa. Mutta mulla kävi myös samalla lailla niin kuin ton nukkumisen kanssa, että sitten kun alkoi 40 läheneen, niin mä tajusin jossain vaiheessa, että kun mä yövuorojen välissä otin unilääkettä, jotta mä pystyn menemään seuraavaan yöhön, kun niitä oli 4 yötä putkea siellä synnytyssalissa, mitä valvottiin, niin mä mietin, että onko tässä niin kuin mitään järkeä. Ja siinä kohtaa mä mietin myös monesti sitä palkkaa. Toivottavasti kätilöiden palkat olisi siitä himppasen noussut, mutta juurikin se vastuu, mikä siinä oli. Ja sitten, että itse olit aina ihan nukkuneen rukous ja olit aina kaikki pyhät töissä ja joulut. Tuntuu, että niin kuin se oma perhe-elämä jää ihan kakkoseksi sen vuorotyön jalkoihin. Aina välillä tuli semmoinen tunne. Ja sittenhän mä vaihdoin niin kuin polityöhön, että pääsin 8-4 töihin sairaalamaailmassa. Mutta että sitten siinä alkoi tulla semmoisia muita omia ajatuksia. Sitten ehkä niin kuin, että kätilön työ oli kivaa, niin kuin sai sitä hoitotyötä tehdä. Ja oli ehkä sitten semmoisia asioita, joita en päässyt ihan yhteisymmärrykseen välttämättä sitten työnantajan ja itseni kanssa joissakin asioissa liittyen itsemääräämisoikeuteen, niin se oli sitten semmoinen lopullinen sysäys, että mä lähdin jotenkin, ajattelin, että mä en halua tehdä niin kuin miten mun käsketään ja että mä haluan itse päättää omista asioistani. Ja että se oli niin kuin sitten vähän semmoinen, vähän kökköfiilis jäi sitten kun lähti sieltä pois, mutta onneksi olen saanut keikkailla, että saan käydä keikkailemassa siellä ja never say never, että mä
onneksi tässä kuitenkin vielä on työvuosia jäljellä, että koskaan ei tiedä, että jos semmoinen synnytyssali keksitään, missä synnytykset tapahtuu 8-4, niin mä aivan varmasti menen sinne töihin. Ja ehdottomasti suosittelen kätilön ammattia, että jos joku miettii, että mitä duunia haluaa tehdä ja yhtään niin kuin hoitoala kiinnostaa ja kätilön ammatti, niin kannattaa lähteä. Mutta just nuo asiat, mitä Peppi sanoi, niin ne on semmoisia, että mitä kannattaa miettiä siinä. Ja sitten myös mä niin kuin väitän, että kyllä tietynlainen luonne pitää olla, että kätilönä pystyy toimimaan. Ja sen takia kaikki ei ole kätilöitä ja ihmisiä on eri ammatteihin ja eri töihin, mutta kyllä kätilöllä pitää olla semmoinen tietynlainen ennakkoluulottomuus ja vähän ehkä häivähdyshulluuttakin. Olisiko Pepillä jotain luonteenpiirteitä vielä? Mitä pitäisi nyt erityisesti korostaa? Niin mä ajattelen sitä, että tavallaan kun ajattelee kaikkia niitä kollegoitakin, tämä on tavannut, niin kyllähän me ollaan ihan hirveän erilaisia. Että niin kuin meidän synnyttäjät on erilaisia, niin on kätilötkin ja hyvä niin. Että tavallaan varmaan on yhdistäviä tekijöitä, mutta että semmoinen niin kuin, just se semmoinen ehkä semmoinen luontainen vastuunkanto ainakin helpottaa asiaa. Ja sitten semmoinen niin kuin jotenkin tilanteiden rekisteröinti, että pitää olla aika monta lankaa samanaikaisesti käsissä ja pystyä siitä huolimatta toimimaan. Että semmoinen toimintakyky tiukoissa paikoissa ja semmoista, mutta tosiaan siihen myöskin kyllä kasvaa, että kyllä. Eihän se niin ole. Että en mä niin kuin osaa oikeastaan niin kuin sanoa, että mä enemmän ajattelen sitä, että tosiaan jokainen löytää sen tapansa olla kätilö omien vahvuuksiensa niin kuin tavallaan sieltä se nousee. Ja muuten tuohon sen verran vielä pitää sanoa takaperin, että sanoin ehkä vähän silleen siinä mielessä harhaanjohtavasti, että kaikki kätilöt, että kätilön ammattia voi toteuttaa tekemättä kolmivuorotyötä. Että sehän ei ole niin kuin sellainen fakta. Tämä liittyy enemmän siihen, että oma työni oli synnytyssalityö ja koin, että se on mun paikkani ja sitä en voinut tehdä muuten. Mutta kyllä mä muistan silloin, kun mä valmistuin kätilöksi ja sitten yksi mun sukulaismies sanoi mulle, että Julia, sinulla on jaloammatti. Se on ammateista jaloin. Jotenkin niin se oli semmoinen, että se oli siis mua nyt jo edesmennyt, että oli hyvin iäkäs jo siinä kohtaa, mutta että hän oli lääkäri ja hän arvosti jotenkin, että sitä kätilön ammattia niin on jäänyt jotenkin silleen, että saa olla ihan ylpeäkin siitä, että on saanut olla kätilö. Kyllä, todellakin. Ehdottomasti. Hei, ihanaa, ihan superihanaa, että tulitte meidän podivieraiksi. Kyllä. Tosi hyvää keskustelua. Joo. Ihania tarinoita ja hyviä ohjeita ja vinkkejä ja kokemuksia sitten muille jotka on alasta kiinnostuneita tai muillekin katokätilöille, jotka unelmoi ja miettii ja minkälaista se on joskus ollut, niin tosi kiva, että tulitte. Kyllä. Oli kiva tulla. Kiitos kutsusta. Joo, kiitos kutsusta, että saatiin tulla ja ihan ehdottomasti kyllä, kuka miettii kätilöksi lähtöä, niin kuin mä aikaisemminkin sanoin, niin maailman paras ammatti. Aika montaa työtä on tehnyt ja voin väittää näin. Ja kerran kätilö, aina kätilö. Eikö se ole? Se on just kyllä. näin. Kaikki nyökkäilee. Kyllä. Siihen on hyvä lopettaa. Hyvä. Noniin, mutta ensi jaksoa. Kiitos. Kiitos. Moi moi.